Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa taas tänne uuden, tosi pitkään odotetun Skywars-videon pariin. Ja kyllä, kuten huomaatte, meikäläinen on ollut hyvin pitkään pois YouTubesta ja taas mä oon täällä. Ja hommahan on se, että nyt on kesäloma, joten nyt olisi aikaa jopa kuvata. Että jos mä saan tähän oikeesti niinku suht lämpimän vastaanoton, edes 5 likeä, mä oon ihan tyytyväinen. Ja siis, joo. Mä en oo tehnyt niin pitkä aika videota, että mä en edes ihmettele, että jos mulla ei oo yhtään tilaa jäljellä. Mitä? Mä voitin. Okei, mun pitää muuttaa toi on tosi ruman näköinen. Ja se, mun pitää opetella PvP, että herran jumala. Oh god, mä oon huono. Sillä oli toisaalta swiftness, joten... I'll give you that. Oh god. Hello. Jitter-klikkaus ainakin onnistuu. Mulla ei ole edes kenkiä. Joo. Se oli aika intensiivinen. Kyllä. Heittäis fire resistance, niin ei haittaa, jos joku heittää mua tommosella samanlaisella nuolella, mitä mä tein sille. Joo. Mut siis, pitkän aikaa ei tosiaan tullut videota. Ja mut hei, jos ei saa minkäänlaista hyvää vastaanottoa, niin mä varmaan rupeen tekemään videoita englanniksi. Mut mä toivoisin, että saisi hyvän vastaanoton, koska mä oon ehkä yksi Suomen ainoista suomalaisista PvP-youtubettajista. Vaikka mä oonkin vähän on and off, mut silti. Okei, täällä on... Okei, saiskohan tätä tälleen korjattua? Se on se alkuperäinen chesti kumminkin. Okei, sillä ei oo kauheasti armoria, joten sillä ei oo kauhean hyvä chance ei voittaa muuta kuin olemalla tuolla, joten mä en tavallaan syytä sitä siitä, että se kämppäilee tuo. Mutta ei se silti kivaa oo. Okei. Tulikohan Chestrafilli jo? Ei. Sitä odotellas. Okei, tää ei refillaa jo. Ei. Okei, Ender Pearl on jonkin verran. Se nyt päättää varmaan olla... piilossa tuolla. Voi silleen haittaa, koska mä sain tästä Swiftnessin. Ja sit mä menen nyt sinne ja... Ha! Löl! Bye! Yes. Mut siis tää ei oikeastaan oo mitään muuta kuin asiavideo. Eli mä en tätä editoi erityisemmin ja mä selittelen vaan tässä, että miksi mä oon ollut pois. Ja sit mä kans tsekkaan, no okei, mä en ehkä tsekkaa, että oisko parempi, jos mä pelasin Motion Blurilla. Mut joka tapauksessa... syytähän mun poissaoloon oli. Tää oli 4 kuukautta about terallaan. Siis mähän sain ylennyksen tossa töissä. Aika suurenkin semmosen. Mulla on koulua samalla. Voitte vaan kuvitella, että miten se meni. Tai no ei tarvi kuvitella, että varmaan näitte tuota videoiden uploadista, miten se meni. Ja siis hommahan on niin, että mulla alkoi nyt kesäloma. Tossa viime viikon... mikähän päivä se oli? Keskiviikkona. Joo, keskiviikkona. Ja mä siitä asti oon miettinyt, että pitäisköhän sitä tehdä videoita. Ja mä päädyin siihen, että ehkä se olisi niinku hyvä edes testata, mitä sit tulee. Come on, mulla on strengthi! Yes. Mun pitää opetella oikeasti PvP, että ei käyttää taktiikoita ja muita vastaavia paremmin. Mut joka tapauksessa hommahan meni hyvin pitkälti niin.
että sen jälkeen, kun mä sain sen ylennyksen, niin mulla on ollut 4 kertaa viikossa töitä. Ja hyvällä tuurilla perjantaikin. Elikkä mulla on ollut maanantaista torstain yleensä, mutta joskus perjantaisinkin. Ja se tarkoittaa sitä, että koska mä oon koulussa, mulla on 8-4 koulua, sit 4 tulevaan 8:30 asti töitä. Elikkä mä oon koko ajan tekemässä jotain. Mulla ei missään vaiheessa ollut aikaa käydä himassa. Mä en tykkää, että mä opistan. Niin, mulla ei ollut missään vaiheessa aikaa käydä himassa. Tai tehdä muuta vastaavaa. Joten se oli hyvin pitkälti sitä, että mä olin koulussa ja töissä. Se kannattaa mulle, koska mä saan siitä ihan... Siis, oikein mä en saa hyvin rahaa, mutta mä saan rahaa silti. Ja mä tykkään mun työstä. Sanotaan näin. Mitähän mä sanoin? Mulla on muisti mennyt siis ihan tosi pahasti. En tiedä miksi. Mä en siis muista enää yhtään mitään. Joka tapauksessa niin, mä olin 8-4 töissä, 8:30 töissä periaatteessa, koska koulu oli työtä hyvin pitkälti, me tehtiin asiakastöitä, joten se meni sitten siinä. Ja mulla ei missään vaiheessa ollut aikaa tehdä YouTube-videoita, mikä oli yksi asia, mistä mä kanssa nautin. Ja viikonloput, joo, hei, et siis sulla olisi ollut aikaa hyvin viikonloppuisin tehdä videoita. Mutta arvatkaa nyt jumans kekka, kun sä oot eka niin pitkä viikon töissä, niin kai sä tarvit nyt jossain vaiheessa niinku aikaa vaan olla. Viikonloput oli mulle se aika, jolloin mä vaan rentouduin. Katoin Netflixä ja nukuin hyvin pitkälti. Et ei mulla silleen niinku... Ei mulla yksinkertaisesti vaan riittänyt aika. Otti jaksaminen, niin monen asia samaan aikaan. Ja mä oon tosi tyytyväinen siitä, että tullut loma ja sille. Mut kukapa ei olis. Okei, pysytään vähän kauempana kaikesta. Prottuu. Projektaat prottuu. Gaplee. Onks mun paljon sharp noita? Ei. Okei, on mulla tarpeeksi. Voi saada projektal protto vitosen tosta. Ja sharp 3. Testis. Jaha. Aha, siinä meni froggy potionikin näköjään. Mä en siinä mitään. Tää. Kuinka hitaasti me itter klikkaan myö. Pitää käydä katsoa CPS jossain. En mä usko, että se on niin huonosti mennyt edes, mutta... Tai huonoksi mennyt edes. Mut joo. Niin joka tapauksessa mä oon tosi pahoillani siitä, ettei tullut videota, mutta... Tavallaan mä kans... on tyytyväinen siitä, että mulla... on nyt aikaa... tehdä niitä videoita. Mut joo, mua ei voi syyttää siitä. Mä oon ollut ahkera nuori. Nuori opiskelija. Mut eipähän tarvi sanoa kaikille, että hei, mä oon köyhä opiskelija. Mä pääsin sen kohan yli aika hyvin. Jees, GG. Ja siis, niin. No, mutta nyt jos tää saa tosi hyvän vastaanoton tää video, niin totta kai mä jatkan videoiden tekemistä samaan tahtiin kuin ennenkin, eli melkeinpä päivittäin. Mä oon koko kesän töissä, mutta se on iltatyötä, joten mulla on 8-4 about ja ollaan siitä, kun mä oon herellä, niin vapaata. Ja siitä eteenpäin mä oon töissä. Mä tykkään tästä järjestelystä hyvin paljon. Mä saan nukkua niin paljon kuin mä haluun, mutta silti mä vaan sen tekee niinku töitä ja saada rahaa. Ja edelleen mulla on sama rytmi, että mä oon tästä torstaihin. Joskus on poikkeuksia, mutta hei, joka tapauksessa toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava. Silleen. Ja mä huomasin, että mä en tehnyt tossa videossa semmoista aloitusta. Mitä mä oon ennen tehnyt. Vaan pahoillani siitä, mutta joka tapauksessa mä sain mun tietokoneen korjattua.
sen levy 100% käytössä ongelman, eli FPS on ihan hyvä. Uuden näytön sain, 1080p-näytön, ja tota, eikä mulla silleen muuta. Mut hei, nähdään tuota seuraavassa videossa, joten siihen asti se olisi ciao.